nostelet läijöitä. Sanot etten tunne, anna naapureita. Paikka pitkin, päiviä ja öitä. Seinän läpi kuulen, miten murheita. Talkkareita varsin pysy löytää. Kalsareita peseviä vaimoja urheita. Katson. Mä kysyn sulta, Pelle Miljoona! Tännekö oli tilattu bändipoliklinikka? No ei varsinaista. Tehdään sillä, että katsotaan. Tulkaapas puhet vähän tänne kuulolle. Tehdään niin, että katsotaan ensin yhdessä ja sitten erikseen kaikkien kanssa, että mikä... Mikä tässä mättää tässä teidän soitossa? No niin, Aku, näytäs nyt vähän, mitä sä osaat. Jaa, pistä poikki. Kuule, tää rumpuklinikan lesson number one. Älä häiritte pannuilla musiikkia. Ja näytäs niitä sun työkaluja. Juu, näille ei tee mitään. Tiedätkö sä, mitkä nää on? Sudit. Niin, onko sulla tällaisia? On. No niin, pistä se uudestaan komppi käyntiin. No niin, huomaatko? Heti alkoi svengaa. Onko näin? Kyllä, ero on merkittävä. Hei, Seppi, sulla oli tähän joku intro. Joo. Voitko sä soittas? Bassokoulu ja sääntö numero yksi. Mm-hmm. No sit, että kun lähetään biisiin, niin siinä se eka veto. Y-kakko. Oho, tolle. Napsahti. Kokeil. Y-kakko-ne. Vedä tonne asti vaan. Kakko-ne. Just näin. Ja sitten vaan vaihtopasso. Näin. Joo. Ei häiritte komppi. Nyt tän rumpulinikan lesson number two. Kuinka biisi polkastaan käyntiin? Näytäpäs nyt. Mitä poikkuvaa? Tällä lailla polkastaan biisi käyntiin, että pojakkin ehtii mukaan. Y-ka-y-ka-kone! Ja vähän peukkua väliin. Joo, no hyvä. Vireen ei ole niin väliä, ei se saa mitään ei. Selvää muuten. No niin, otetaan sellainen äänenavausharjoitus sit. Se on tosi tärkeä. Jynkkä! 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 Menikö se oikein? Toi on hyvä, joo. Eikä sitä kannata kuin pari kertaa, ettei aukee liikaa. Huomaatko ero? Aika iso ero. Ei se niin kovin iso ero. Tai kyllä se huomaa. Sitten otetaan vibraatto. Lauseen loppuun. Lauseen loppuun. Oot liian nopea. Voi olla hitaampikin. Mä sanon sulle, potikka Pelle! Vaan lisää purjehdusvene-soundia tai mä katkon sulta sormet! Hei, Pantse! Lähdekö panee? Teetkö muuten täysriimiä? Joo, kai. Niin, kato, talo, täysriimi on talo. Ja valo, se on valo. Muista. Martti! Martti, olisi vähän asiaa. Lähdekö vähän? Ei pysty. Jaa. Hei. Aha! Eppujen roudareita! Mitä jatkat? Mennä. Hörhö tuli talo! Me ollaan täällä Heppujen kotistudiolla tutustumassa kitarakamoihin. Mikä sun nimi on? Mä olen Pantse. Pantse, eli Panda. Millä sä vedät? Kato. Tämmönen. Näpsäkkä vehje. Näyttää aika halvalta. Sitten meillä on täällä toinen kaveri. Seuraa kamera, saatana. Mikä sun nimi on? Pertti Keinonen. Millä sä vedät? Mulla on leasing marsut. Mikä niiden hyvä puoli on? Niistä tulee aivan vitun luja. Ja kytketään virrajakaja, kaapelointi ja sato ääni näyttää. Mitä
tästä tuu meidän reenestä mitään. Pane mietityttää kyllä. Meni ihan sekoilusta toi tuu. No niin. Soittakaa se kappale nyt. Soittakaa se kappale nyt. Soittakaa nyt. Jaa, mikä? Soita nyt se kappale. Se kappale, vedät sen kappale. Mikä kappale? Kyllä sinä tiedät mikä kappale. Tiedät sen kappale kyllä. Kyllä, mikä kappale? Minä en tiedä. Kuka sen teki? Sinäkö sen teit? En ollut minä. Missä se on tehty? Mikä sen teki? Se on asiaton kappale. Siinä ei ole mitään asiaa siinä kappale. Laulakaa nyt se kappale! Tälläkö se on tehty? Laula nyt se kappale! Tälläkö se on laula tehty? Kappale! Tälläkö se on tehty? Ei ole tehty, ei. Haetaanko pamppu autosta? Haetaanko pamppu autosta? Mistä autosta? Sinisestä autosta. Mitä sä sanois auto? Oa! Oa!